No niin, ota tanssia ryhti, imaset itsesi niinku. Sitten hymyile. Seuraava yhteistyökumppani, joka esitellään, on Nordea ja sen henkilökunta. Tunnetko muuten Nordeasta ketään? Tunnen. Mähän on ollut töissä siellä joskus. Etkä ole. Olen. No ithän ole. Olen. No mitä mukaan oot tehnyt siellä? No mitä nyt tehdään pankissa? Vahditaan niitä rahoja. Et ole ollut. Sinä pankissa töissä. No ihan, paljon on 280 plus 185. Osaatko sanoa siihen? No aika paljon. No paljon. Ai markoissa vai euroissa? No markoissa. No se on enemmän markoissa kuin euroissa. Aika paljon enemmän. Se on tosi paljon. Ei laita nyt sen nenä päähän. Missä se nenä Tässä. on? Miksi se on siinä? Se on tässä. Miksi se on naaman kohdalla? Pistät sen siihen, työnnät sen ainakin tähän näin, pidät sitä siinä, että sä näytät yhtä tyhmältä kuin minä. Noniin, ja nyt sanot iloisesti tämän yhteistyökumppanin. Nordea. Ei, mitä se lensi? Ei vitsi, mä potkosin. Noniin, upea show.